myself for fuck's sake. What the fuck say? Niin, ja tosiaan tervaan kaikille, eli mä päätin sitten nostaa noita Vanguard-keissejä, eli mä lähdin sitten nostamaan niitä. Tuolta kauppapaikkaan ja sitten tuosta vielä niin summerkeisseille 2 avainta ja niin e-sport. Ja sitten tässä on avaimia. Noin niin. Voidaanhan me tehdä vaan näin, eli tavaraluettelo sitten avaa 2 kappaletta. Voihan kukkanen. Eihän tää näin vähän maksa. Ei kun siis näin paljon. What? Ostetaan sitten näitä 2 kappaletta, siitä tulee 4 euroa. Lisää varoja 10 euroa. Pay safeguardi, joo. Come on, noin. Tosta noin ja vähän mehua. Vähän niinku viimeistellään maksut ja sitten laitetaan tähän vain koodi. Sitten maksaminen ja en tajua miksi tässä lukee paina here. Mutta joo, joo, no niin, 10 euroa ja kauppapaikka. CS. E-sports. Joo, tämmöisiä. €2 eurolla. Noin. Ja siitä meni noin ja sitten otetaan noin Vanguard. Oliko se semmoinen? Oliko se FL vai vielä?
Joo, se oli vielä. Joo. Okei, ja sitten näitä ostetaan. Kaksi. Noin, ja sitten ostetaan vielä kaksi tämmöistä. Pui. Kaksi. Mitä? Hetkonen. No niin, kaksi. Noin, mulla jäi jotain euroja. Mitäs ostais näillä tuolla eurolla? Ostetaan jotain aseita. Tommonen kenttä kokeiltu ja ostetaanko tommonen sisään ajettu? Ostetaan kenttä kokeiltu. Nyt meillä jää vähän tommosta, mutta ei siinä enempää. Mennään vaan tänne. Tämmöstä me saatiin ja käytä avainta. Mitäs tulee? Skinit. Toimikaa. Red Python. No joo, kyllä menee käyttöön. Niin menee tuokin. Tän kirkkaan veden voisi varmaan myydä. Tommonen. Noin. Toi virus tai sit joku noista kelpais kyllä. Ei! Stat Track Corticero. Miksi? Red Python. No niin, ja sitten vaikka tämmönen tai joku näistä näin. No niin, ja älä anna sit sitä basiliskea siitä. Anna sit joku murkky. Täältä ei tuu mitään hyvää. Ei mitään, avaa. No niin, ja joku hyvä. Ei kun dartti. Ei mitään hyvää tällä kertaa, mutta varmaan me menee käyttöön, joo. Noin. Kuinka paljon mulla näitä noin? YK 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Näistä voi tulla jotain hyvääkin. No niin, jatka ja... Tehdään tämmöset tähän näin. Noin. Sitten tehdään näin ja mikä sieltä tulee? Perintökalleus. Wow. No joo. Ihan jepa, tuo 5 ja... Joo. Noin niin. Joo, se oli sit semmonen. Joku hups. Joo. Ihan jepa. Tuonne vielä käyttöön. Ja myös ehkä tuo. Mutta ei tää on varmaan kenttä kokeilu kenttä.
Joo. Tää on kyllä vähän hienompi kuin tää. Joku kulunut tää on. No joo, varmaan laitan nää myyntiin. Mut joo, se olisi sitten päivältä. Moro.